Iida Suin, kuntaliitolakimies, ja kiitos kutsusta saapua tänne puhumaan. Suomen Kuntaliitto on tosiaan Suomen kaikkien kuntien yhdessä omistama kuntien edunvalvontajärjestö. Minun tarkoituksenani tänään on kertoa vähän minun ja meidän näkemyksiä sosiaalisten ihmisoikeuksien merkityksestä paikallistasolla. Tänäänhän ollaan kuultu usein, että kunnat sitä ja tätä, kuntien velvoitteita ja kuntien oikeuksia ja niin poispäin. Mietin tässä, kun valmistelin tätä, että millä tavalla antaisin teille nyt todenmukainen ja tavallaan niin kuin minun lähtökohdistani oikeanlainen kuvan tästä, että mitä me ajattelemme, kun puhutaan ihmisoikeuksista. Ja päädyin siihen, että kerron kolmesta eri asiasta. Ja toivon, että näiden perusteella syntyy kokonaiskuva teille tästä toimintaympäristöstä ja tavallaan haasteista ja toivomuksista tulevaisuuteen ja niin poispäin. Ensinnäkin liitän tässä mun esitys Kaisan esitykseen, missä hän toi esiin tämä pari vuotta vanhaa perus- ja ihmisoikeustoimintaohjelma. Ja kerron vähän, että millä tavalla me oltiin mukana siinä, miten oltaisiin toivottu tästä ohjelmasta ja ehkä saa sitten esittää vähän toivomuksia seuraavaan ohjelmaan. Eli tosiaan tässä pari vuotta vanhassa toimintaohjelmassa, niin siinä todetaan muun muassa, että kuntien tehtävät liittyvät oikeuksien täytäntöönpanoon hyvin oikein näin. Ja siinä, kuten Kaisa toi esiin, niin kiinnitetään huomiota esimerkiksi yksityistämisiin. Kun lukee tätä ohjelmaa, niin on hyvin selkeää, että okei, se on valmisteltu kiireessä ja nopeasti, mutta paikallistaso minun nähdäkseni ei tässä ohjelmassa käsitellä millään tavalla välineenä, vaan enemmänkin kohteena. Todetaan, että paikallistasolle tehdään eri asioita, lainsäädäntöä kehitetään, tuodaan lisää velvoitteita, oikeuksia ja niin poispäin, mutta sieltä puuttuu ehkä sellainen niin kuin ajatus siitä, että millä tavalla voidaan käydä yhdessä, millä tavalla yhdessä paikallistason ja aluetason kanssa voidaan kehittää ihmisoikeuksia eteenpäin Suomessa. Tämä niin kuin integroitu kehittämistapa, valtio, alue, paikallistaso, että me yhdessä tehtäisiin asioita, ei vaan niin, että tavallaan hankkeiden kautta sitten tulee lainsäädäntöä, niin se sieltä puuttuu. Ja toivotaan, että ehkä seuraavassa ohjelmassa olisi enemmän tällaista niin kuin kokonaisvaltaisempaa otetta siihen. Tämä näkyy myöskin siinä, kun tosiaan tämän ohjelman seuraamiseksi niin asetettiin paneeli, missä oli ihmisoikeustoimijoita, eli järjestöjä tavallaan valvomassa, katsomassa, että mitä tapahtui sen aikana, kun tämä toimintaohjelma oli voimassa. Vasta sen jälkeen, kun ihmisoikeustoimijat itse olivat nostaneet esiin, että hei, että meillä ei ole paikallishallinnan edustajia täällä lainkaan, niin paikallishallinto kutsuttiin mukaan tähän paneeliin. Ja sekin oli vähän ongelmallista, koska eihän palveluiden järjestäjä tai tuottaja voi oikein niin kuin toimia samoilla periaatteilla tai samalta lähtökohdilta kuin palveluiden käyttäjä. Niin toivotaan, että pystyttäisiin tulevaisuudessa kehittämään järjestelmä, jossa paikallistaso aidosti voisi omilta lähtökohdiltaan yhdessä näiden muiden toimijoiden kanssa jo suunnitteluvaiheessa miettiä näitä ihmisoikeusimplikaatioita ja tavallaan toteuttaa sitä politiikkaa siltä osin. Tästä perus- ja ihmisoikeusohjelmasta aika pitkälti näytti siltä, että sektorin ministeriöille jätettiin vastuuta siitä, että tavallaan ne ohjeet kulki
kunnille ja paikallistasolle, että siinä määrin, missä sitten tietylle sektorille asetettu tavoitteita tai hankkeita, niin piti sitten katsoa, että ne toteutuvat paikallistasolla. Yritän tässä aika nopeasti puhua, mutta tässä on nyt muutama esimerkki siitä, että kuitenkin ollaan menty myöskin niin kuin paikallistason omissa säännöissä ja tavallaan ihmisoikeustoimintaohjelman ulkopuolella eteenpäin tämän jälkeen. Yksi hyvä esimerkki on uusi kuntalaki, joka astuu voimaan viime viikon perjantaina, jossa on näitä osallistumisoikeuksia hyvinkin paljon edistetty verrattuna vanhaan lakiin, ja missä myöskin vähemmistöryhmien osallistuminen paikallishallintoon on vahvistettu huomattavasti. Sitten toinen hyvin ehkä byrokraattinen ja perinteinen näkemys ihmisoikeuksien ja perusoikeuksien toteutumiseen paikallistasolla liittyy tietenkin rahoitusperiaatteeseen. Meillä on Suomessa lain tasolla voimassa Euroopan paikallisen itsehallinnon peruskirja, on allekirjoitettu mun mielestä muistaakseni vuonna 1990. Tämä paikallisen itsehallinnon peruskirja takaa riittävät resurssit, taloudelliset resurssit suhteessa velvoitteisiin paikallisviranomaisille. Perustuslakivaliokunta siinä vaiheessa, kun antoi mietintöjä perusoikeusuudistuksessa, niin antoi hyvin vahvoja viestiä, tai silloin tuli näitä ensimmäisiä lausuntoja, joiden mukaan tehtävistä säädettäessä, eli kun kunnille säädetään tehtävistä, on huolehdittava, että kunnilla on tosiasialliset edellytykset suoriutua tehtävistään, eli tässä on myös suoraan taloudellinen velvoite. Tässä siis puhutaan rahoitusperiaatteesta, jos kunnalle paikallistasolle annetaan tehtävä, niin pitää katsoa, että niillä on toimintaedellytyksiä, että niillä on riittävästi rahaa tulla toimeen. Tätä varten on myöskin perustettu esimerkiksi KUTANEK, kunnallistalouden ja hallinnan neuvottelukunta VM:ssä, jossa ne lakiesitykset, joilla on kunnallistaloudellisesti implikaatioita, niitä käsitellään siellä ja käydään läpi, että onko nyt riittävästi resursseja vai ei. Tämä toki vaatii sen, että hallituksen esityksissä on otettu kantaa ja pystytty arvioimaan resursseja. Ja ainakin viime vuosien aikana tiedän useita tapauksia, joissa hallituksen esityksiä on pyöritetty tässä KUTANEKissa useita kertoja, koska ei ole pystytty arvioimaan taloudellisia vaikutuksia riittävän tarkasti hallituksen esitystasolla. Eli siinä määrin yhdyn kyllä edellisiin puhujiin siinä, että tämä koulutus ja kasvatus muun muassa lainsäädäntövaiheessa on erittäin tärkeää, jotta voidaan sitten taata toimintaedellytyksiä. Tämähän rahoitusperiaate niin näkyy myöskin sillä tavalla, että on ajateltu sillä tavalla, että kun tarkastellaan paikallistason toimintaedellytyksiä, niin ei voida niinku sulkea silmiä siitä, että toimitaan useiden eri oikeuksien toteuttamisen hyväksi. Eli pitää tavallaan, ei voida niinku ajaa vain yhtä oikeutta miettimättä, mitä tapahtuu muille oikeuksille. Eli taloutta pitää tarkastaa, toimintaedellytyksiä pitää tarkastaa kokonaisuutena. Paikallistaso kokonaisuutena, kuntataso kokonaisuutena, esimerkiksi kokonainen kunta, kokonainen kunnan talous, miten se toimii. Ja siihenhän on nyt tässä just uudessa lainsäädännössä otettu, tai siihen tämä ajatus on vahvistettu tässä uudessa
uudessa kuntalaissa sillä, että tämä vanha peruspalvelubudjetti ja ohjelma on korvattu tämmöisellä kuntatalousohjelmalla, jossa sitten otetaan kantaa ja tarkastellaan kaikki kunnan tehtävät, sekä lakisääteiset että itsehallinnon nojalla itselleen ottamat tehtävät. Ja jos mennään sote-valmisteluun, mikä nyt on esillä, niin se on meidän näkemyksemme mukaan kans ollut sellainen, joka tavallaan vaatii kokonaisvaltaisempaa tarkastelua, koska jos mietitään pelkästään, mitä tapahtuu sote-sektorilla, niin sillä on kuitenkin vaikutuksia sote-sektorin ulkopuolella. Eli kun valmistellaan sote-uudistuksia, kun mietitään rahoitusta sote-puolella, niin halutaan myöskin, että tarkasteluun otetaan mukaan oikeudet ja velvollisuudet sote-sektorin ulkopuolella. Eli kattava taloudellinen vaikutusten arviointi. Ja mikrotasolla sehän tarkoittaa myöskin sitä yksittäisen kuntan tai kuntayhtymän osalta, että on budjetointivelvoite. On otettava budjettiin riittävät voimavarat, riittävät resurssit, jotta perusoikeudet toteutuvat. Ja jotta velvoitteet, kunnan velvoitteet toteutuvat. Ja tässä on nyt sellainen niin kuin minun toivomus tavallaan kuntasektorille, että kun kuitenkin kunnilla on mahdollisuus asettaa muun muassa sisäisissä budjettineuvottelussa etusijalle perus- ja ihmisoikeudet ja ne velvoitteet, mikä suoraan liittyy niihin, niin pitäisi antaa kunnille välineitä ja mahdollisuuksia toimia, niin pitäisi antaa myöskin kuntapäättäjille voimavaroja ja resursseja argumentoida ihmisoikeusnäkökulmasta, kun päättävät esimerkiksi taloudellisista seikoista. En usko, että niin usein käy tällä hetkellä, mutta uskon, että jos osaisivat kohdentaa ja käyttää ihmisoikeusargumentaatio esimerkiksi budjettineuvotteluissa, niin sitä varmasti käytettäisiin. Ja tässähän yksi ongelma on ollut alibudjetointi. Siihen on kiinnitetty huomiota sekä EOA:ssa että korkeimmassa hallinto-oikeudessa ja on katsottu, että jos alibudjetoi näiden velvoitteiden osalta, niin syyllistyy virkarikokseen ja tässä on niin kuin suoraan otettu kantaa siihen, että talousarvio on laadittava siten, että edellytykset kunnan tehtävien hoitamiseen turvataan, eli ei saa alibudjetoida. Ja siinä on myöskin EOA:n kannanotto potilaslakiin, jossa tavallaan laki kytkee kunnan velvollisuus antaa terveyden ja sairaanhoitoa käytettävissä oleviin voimavaroihin, ja EOA katsoo, että tämä ei ole oikein. Tämä oli nyt mikrotaso. Mä luulen, että mä jätän nyt ihan viimeisen dian tämä ihan tällainen niin kuin omakohtainen pohdinta siitä, että miksi tavallaan paikallistaso itse suhteellisen vähän puhuu ihmisoikeuksista, kun ne kuitenkin, siis paikallistasohan tekee joka päivä sitä kovaa ihmisoikeustyötä, niin uskon, että siinä on tavallaan kyse poliittisen tason ja ehkä niin kuin täytäntöön panevan tason kuilusta tietyllä tavalla, sellaisesta niin kuin ihan kielikuilusta, mutta myöskin jonkinlaisesta tällaisesta tavasta argumentoida. Ja tässä taas toivon, että pystyttäisiin niin kuin löytämään ja antamaan keinoja keskustelemaan ihmisoikeuksista sellaisella tavalla, jotta kaikki pystyvät omaksumaan sitä keskustelutapaa ja argumentointitapaa. Ja ehkä just tämä niin kuin kuntien poliittinen päätöksenteko tai päätöksentekijät ovat sellaisia, että kaipaavat tällaista niin kuin
välineitä ihmisoikeusargumentaatioon. Lopetan tähän. Nyt meillä on paljon aikaa kysymyksille. Kalevi Ellilä, terve. Mä en anna mitään arvoa tälle oikeusasiamme ratkaisulle 2005 potilaslain 3 pykälän tulkinnassa, sillä jos lukee 3 pykälän, niin voimavaraehdon soveltamisala näkyy suoraan. Eräät lääkärit vaan unohtavat tämän rajoituksen ja ovat huonosti lukeneet lakia. Eikä se ole mikään niin kuin asiamiehen tulkinta, vaan säännöksen soveltaminen. Näin on, ja olet ihan oikeassa siinä, että korkein hallinto-oikeushan on ottanut kantaa myöskin tähän, että siitä on ihan oikeustapauksiakin kyllä. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Tässä tämä viimeinen, tämä alibudjetointi ja ylipäätänsä nyt tämä taloudellinen tilanne, missä me ollaan, kun sanotaan, että kunnat on yhä suuremmissa vaikeuksissa taloudellisesti, niin tämähän asettaa nyt niin kuin haasteen ehkä sille, että tämä koulutus, tämä ihmisoikeuskasvatus, niin pitäisi ehdottomasti ulottaa tuonne paikallistason poliitikoille, koska siellähän nyt kiistellään rahasta, mihin se raha suunnataan. Ja musta tuntuu siltä, että Kuntaliitto ei nyt tee ihan riittävästi tässä asiassa. Pitäisi olla enemmän koulutusta juuri siitä, että ne perusoikeudet täytyy toteutua siellä palvelutasossa, koska sehän kuitenkin on niin, että niin kuin Euroopan neuvoston sosiaalikomiteakin sanoo, että siis Suomessa kunnat toteuttavat näitä perusoikeuksia, mutta valtio vastaa siitä, että ne toteutuvat. Ja tässä nyt on tämmöinen käppi todellisuudessa, että tulee väliin se kunnallinen itsehallinto ja miten tämä niin kuin ratkaistaan. Kiitos tästä ja itse olen täysin samaa mieltä. Se mikä itse jotenkin tai mitä olen havainnut, on se, että nämä ihmiset, jotka konkreettisesti tekevät perus- ja ihmisoikeustyötä paikallistasolla, kyllä tietävät, mitä tekevät, ja ovat niin kuin herkkiä tavallaan aistimaan tämän ihmisoikeusulottuvuuden omassa työssä. Ja myöskin aika niin kuin korkealla viranhaltijatasolla niin tämä kytkös on selkeä. Mutta sitten kun tämä niinku viranhaltijaorganisaatio kohtaa tämän poliittisen tason, niin siinä jotenkin tämä ihmisoikeusargumentaatio ja tämä ihmisoikeusherkkyys ja se, että tiedostetaan, että voidaan panostaa erityisesti ihmis- ja perusoikeuksiin, se jotenkin katoaa siinä tässä niinku vuorovaikutuksessa. Vähän ehkä samalla tavalla kuin tässä joku ministeriöstä sanoo, että viedään poliittiseen päätöksentekoon, että silloin voi sattua mikä tahansa. Vähän sama asiahan kunnissa voi tapahtua, ja ihan oikea ratkaisu siihen on varmasti se, että panostaa siihen poliittiseen tasoon ja katsoo, että siinä on niin kuin perus- ja ihmisoikeusherkkyys sitten tulevaisuudessa korkeampi, ja kyllä se on Kuntaliiton tehtävä. Niin, yksi vaihtoehtohan tähän tietysti kehittämistyöhön on myöskin siis tunnistaa niitä kysymyksiä, joissa tarvitaan poliittista harkintaa, ja sitten erotella semmoiset, joissa poliittista harkintaa on syytä olla vähemmän. Esimerkiksi luoda siis joillekin alueille selkeästi lisää normatiivista ohjausta tai vaihtoehtoisesti jumppailla tämän niin kuin yleiskatteisen budjetoinnin kaiken kattavan autuuden kanssa. Siinä suhteessa olisi kiva tietää, mikä niin kuin Kuntaliiton ajatus tähän kuntien normiohjaukseen ja yleiskatteisen budjetoinnin kehittämiseen tällä hetkellä on. Tällä hetkellä Kuntaliiton yleinen näkemys ja virallinen näkemys on kyllä se, että normeista halutaan eroa niin paljon kuin mahdollista. Meillä on ihan virallinen tämmöinen
normin purkuhanke, eli mitä vähemmän sitä paremmin. Hyvä, kiitos. Ja tämä oli ihan Emalta nyt olla kommentoimatta, että viimeistä tämä on ollut kiinnostava seurata tätä norminpurkukeskustelua, kun on kuitenkin vaikea nähdä, että miten ihmisperusoikeuksia voidaan suojata semmoisessa maailmassa, missä ei ole normeja. Ja toisaalta on niin kuin vaikea myös nähdä sitä, että mistä niitä normeja nyt ihan oikeasti on liikaa. Sekin on vähän semmoinen kysymys, mitä mä yritin näitä kysyä, mutta ikinä en ole saanut hyviä vastauksia. No, en uskalla luvata hyviä vastauksia, mutta yksi vastaus on se, että meillä on sektorilainsäädännössä hirveästi päällekkäisiä vanhoja. Meillä on vanhoja normeja ja meillä on ristiriitaisia normeja. Meillä on sellaisia normeja, mitä ei käytetä. Ja meillä on sellaisia normeja, siis velvoittavia niin kuin muoton normeja, mikä ei mene sisältöihin. Ja ehkä niistä nyt on hyvä aloittaa. Mutta vaikuttaako ne, sitoako ne toimintaa, jos niitä ei noudateta, jos ne ei velvoita? Ei tietenkään, mutta ne saattaa sitoa resursseja silti. Hyvä, kiitos.